kaunista ja aurinkoista kesäpäivää täältä Savon sydämestä, Savonmuan Inarista, Jäppilästä. Minä olen Pentti Jänis ja ohjelma, jota seuraatte, on Dokupentti. Faktaa vai sitä itseään? Syy siihen, että olemme täällä Jäppilässä, on jo viikon lehdissä ja muissa medioissa julkituodut oudot UFO-havainnot. Täällä on niin sanottujen luotettavien lähteiden mukaan nähty vihreitä miehiä sekä heidän aluksensa jättämiä outoja jälkiä, nimenomaan jälkiä, painaumia, jotka alus on jättänyt jälkeensä. Me lähdimme Dokupentti-työryhmän kanssa selvittämään, mistä on kyse. Jäppilän kunnanjohtaja Terho Tilhi on lupautunut viemään meidät asukkaiden pariin sekä lähtemään oppaaksi matkalle hämärän rajamalle. Saavuimme tänne päivää aikaisemmin kuin mitä kunnanjohtaja Tilhin kanssa sovittiin. Toivottavasti Tilhi on paikalla ja lähtee meidän mukaan. Kunnanjohtaja Tilhi, otaksun. Kyllä, hyvänen aika. Mitäs tämä nyt? No muutimme hieman ohjelmakonseptia ja hieman spontaanimpaa suuntaan ja kysymmekin, oletteko valmis suoraan? Annetaan kameran pyöriä ja aletaan tehdä ohjelmaa. Jaa, hyvänen aika. Minulla tämmönen asuste, mitä se vaimokin nyt sanoo. No sehän tässä onkin ideana. Oikea kuva jäppiläläisestä elämäntyylistä. Jaa, no ei kai siinä mun auta. Juotaisinko kuitenkin ensin kahvit? No se ei kerro alkuunkaan. Haemme aitoja tunteita ja aitoja havaintoja. Jaa, no. Anna palaa, Terhis. Liisakin siellä. Tule ite tälle puolelle kameraan. Jäppilän kunnanjohtaja Terho Tilhi. Mitä mieltä olette täällä tehdyistä UFO-havainnoista ja oletteko itse kenties tehnyt havaintoja? Kyllähän minä totta puheekseni pidin niitä aluksi hiukan höpöjuttuina, mutta mitä enemmän havaintoja tuli, niin oli väkisinkin uskoa ja kieltämättä mielikuvituskin hiukan laukata. Ja oletteko todellakin itse tehneet havaintoja? Niin, en suoranaisesti itse, mutta vaimo kertoi viime yönä heränneensä siihen, että aivan kuin jotain olisi lentänyt. Jaa, entäs markkina-arvo? Niin, olen kuullut jo, että tänne olisi tulossa turisteja aivan sutena. Niin, kaikki kylän majoituskohteet on buukattu pitkälle täyteen ja leirintäalueesta tehdään kovaa vauhtia suunnitelmaa. Ja alueen nimikilpailukin on julkaistu. Erittäin hyviä ideoita, kuten Ufolandia, Jäpiter. Ja jos jutulle saadaan tosi pohjaa, kuntahan kylpeä rahassa. Niin, voisiko tuon kameran hetkeksi sammuttaa? Sammutaan. Okei. Onko se pois päältä? Joo, kyllä. Joo, onhan tää ihan perkele iso juttu. Jäppilä pamahtaa maailmankartalle kertalaakista ja myö hukutaan euroihin ja dollareihin. Kyllä on Ruokolahden leijona kuule. Se on paperia tähän pommiin verrattuna. Perkele, kohta nousee Ahvenanlammen rantaan, tornitalot ja planeettaariot myö kylvetään vaimon kanssa munasilteen samppanissa ja kaikki helvetin kaukoputkihörryt tulee kuluttamaan palveluta niin manperkeleesti, että kuule. Laitetaan pyörimään. Pyörin. Niin, että saattaa se toki muutaman matkailijan tuoda, että Eiköhän lähdetä UFO-jahtiin. lähdetään vaan UFO-jahtiin. Ei nuo akasta Mitäs vasta. mä- Eikö näihin lappuloihissa ole jonkinlaista muutosta? Mitä sinä osoittelet? Tuohon näyttää ihan niiltä penttuloihin veskakameralta. Älä ainakaan minun silmään suhottaa, kun itkettää tässä muuten niin perkele, kun näillä lappuloilla ei saa kuin ruoko. Mä jää helvetillä, minä ostan jätkille kaljaa ja tupakkaa, häh? Viimeksi kun teille rahaa myydettiin käteisenä, niin heti ostit koko rahalla kaljaa ja tupakkia. Nyt ei myydetä mitään. Enpä ostanut. Minä annoin rahat Tepille, Tepi osti.
Menehän nyt Olavi pois tieltä. Me lähdetään näiden toimittajien kanssa UFO-jahtiin. Mänke. Peremmälle. Ota haulikko mukaan tänne syöp sinut toivottavasti niin. Helvetti. Minä teen valituksen tästä. Helvetin mulu. Kuulitko nää? No, ja minne mennään? Menemme tapaamaan uutta ala-asteemme rehtoria Tilkkaa, joka on innokas lintupongari. Hän pongausreissullaan ensimmäistä kertaa tapasi näitä UFO-ihmisiä. Minä lähden ponkaan. Minä lähden. Tämä ei oo selvä tämä lappua. No perke. Minä teen tuohon jonkun attentaan. Hyppäänkö tuo? No niin, nyt lähti. Jumaat suikkeri, minä kyllä tuosta vetää sen. Tärkä! Kyllä on. Mitä näitä? Kato, ukot lähti niinku UFO-jahtiin ja kameramies seistet töllöttää konnan talopihalla. Kohta kun luovat hakemaan, niin hyppääpä kyytiin. No mitä Ukko? Kuka sinä oot? Minä oon Olavi. Lähdetkö kaljalle, hä? Vois minä lähteä. Niin, mites tässä itsestäs möllöttämään, niin minäpä näytän sulle tämän kylän kulttuurikehon. Tule, lähe!